Voilà, me ollaan nyt tultu Lohjan parkille. Tultiin tänne vähän kuvailemaan videoa. Meillä on täällä tällainen härpäke. Tää on ihan sairas. Skedeskuutti, mä oon vähän testannut tätä. Katsotaan mitä tol pystyy suorittamaan tänään. Tää on Jekon skedeskuutti. Jeko, mistä idea on tullut tehdä tällainen? Tää oli mulla joskus silleen tosi pitkäaikaisin mielessä. Mä olin tehnyt tästä aikaisemmin niinku prototyypin itse asiassa joskus silleen yläasteelle, eli 15 vuotta, mä en edes tiedä, mä olin aikakausia. Vanha. Niin mä tein semmosen ja sit mä kävin kokeilemaan sitä, mut se oli vähän silleen huonolaatuinen ja se hajos. Mut sit onneksi meillä oli Hitsa ja Simo, joka korjas meille tän ja teki uuden tällaisen vehkeen. Niin nyt meillä on toivottavasti solid versio. Jep, tässä ei pyöri siis tää niinku tanko erikseen. Tällä ei voi tehdä tailwhippiä, mut sillä voi tehdä fullwhippi. Joten katsotaan mitä kaikkea me keksitään. Luulet sen Jeko, että täällä pystyy grindaa tai slidaa kans jotain näitä reilejä? Siis joo, kyllä sit kaikki hoituu. Mä näin kruukedit. Ui juma, kruukedikin. Joo, kyllä ainakin Eredis on tehnyt. Oho, salee, toi on crazy. What's happening? Eikö se aika ironinen? Huomioithan myös muut liikkujat. Ei huomioida. Ei vitsissä. Jep. Lohja on meidän eka leiri. Jos Oiva pannuttaa tässä videossa, niin se on tahalteen, koska hän haluaa rahaa. Kattokaa mainokset loppuun, niin sit me saadaan. Kattokaa munkin mainokset. Tilatkaa mikä kanava. Käykää tilaa mun kanava. Se on tossa alhaalla. Okei, kuka droppaa ekan tän ditsi täällä? Pitäisikö muu? No mä en oo koskemassa tuolla jalkapaketissa. Hei, meikäläinen on mallikansalainen, mä käytän kypärää. Mallikansalainen. Tää on pelottava. Tää on vielä ihan sairaan jyrkkä tää itse. Mä en lähtis tästä nyt. Meen vaan tästä. Pitäskö? Joo. Okei, mennään vaan suoraan sen. Okei. Selvis. Ei, mä missasin. Hyppäs vaan ja otti vissinkin. Nähän tuolla. Okay. Se onnistui helposti. No joo, se oli kyllä tosi pelottavaa. Joo, mä vaihdan tän linssi. Pitääks nyt droppaa kaari? Kyllä. Tää on vielä parempi. Mä droppaisin tän mieluummin skedel. Jep, toi on jo paha. Katsotaan jos on hyvä fiilis, niin dropataan tää näistä isoja ramppikaa. Vertti. Ja chilli. Helppoako heinän teko? Oh, me ollaan vehnä varmaan ja. Heitä fiftar tohon. Niin. Ok. Kyllä toi menee. Nice. Täältä takaa se näytti, että sä vaan skedeet, mut sit sä vaan hyppäät ilman poppia. Pitäisikö droppaa noin portaat seuraavaksi? Ho, no ei oo mitkään pikkuportaat. Mut kyllä kans vähän pelottaa, että niinku, miten tää dekki kestää. Pitäisikö aloittaa sillai safeen ja sitten sillai. Tää on selkeästi kärsinyt tästä niinku skuutti niinku asennuksesta. Niin. Pelkästään. Jep, koska tossa on niinku sivuttaisia tollasia. Kräkkiä. Sivustaista kräkkiä. Me vedetään p***sti kräkkiä. Ok. Mä jos mä koolaan sulle jotain temppuja, niin sit mullakin joku elämä, kun mut huijattiin tänne mukaan, kun mä en pysty skuuttaa. Joo, mut. Koolaan vaan. No, jos aloitetaan semi-easille, jos sä heität manun jostakin tosta boksesta läpi. Okei. Joo. Okei. Mä tulen vaikka tonne. Tää pienkin on pelottavaa laskea täältä. Wobbly, ui. Se näytti vaikeammalta kuin mitä mä luulin. Siis tää oli paljon vaikeampi. Kokeillaan aika vähän maasta. Mä oon ottaa periaatteessa vaan skedeltä, sillä älä ees mieti sitä tankoa. Joo, jep, koska tässä niinku skuutis, jos mä oon niin sä pystyt kääntää sitä tankoa ja vähän niinku sen mukaan säätellä sitä manuaalia, mutta tässä ei voi. Tai tässä pitää vaan niinku osaa skedemanu. Joo. Lähdetään testaa. Skedemanu on 10 kertaa vaikeampaa kuin skuutilla. Tuo voit sä tulla nyt. Oh, on ihan sairaan. Se onkin aika vaikea. Mä kokeilen, mä tuun tuolta puolelta. Mä otan vähän vähemmän vauhtia. Joo. Brä. Tää on ihan surkea. Ota yksi vielä. Jeko näyttää. Mun näyttää. Oho, huomaa heti, että on harjoitellut. Jeko on kyllä ihan pro. Jekolla on muutenkin tosi hyvä basabaino, balanssi. Jep. Oo, mitä? Sale. Vähän pitää vielä pirulainen. Joo. Kyllä se tulee.
Jep. Mut selkeesti käy vähän samalla tavalla kuin mulle, että lähtee tolleen alta. Joo. Joko pääsee niinku siihen pisteeseen, että se miettii ländäämistä, mut sä et päässyt edes siihen alkuun. Oh, se oli kyllä lähellä. Kun me itse vetää tähän väliin yhden flairin, hiekoskin. Oi! Nice! Tässä on vähän tanko vinossa, mutta oli pelottava. Ja nää renkaat rullaa ihan sairaan hyvin. Nice. Mut ei yhtä niinku nää renkaat. Totta. Käykää nyt kaupoissa finspooker.com. Mainoskatko. Tervetuloa, ostakaa renkaita, jee. Yeah. Nyt vain 399. Ei oikeesti mä muista. Oisko ollut 35? Yeah. Level 1 crew. Oh, mitä? Mitä on vähän? Onko toi kyllä sairas? Nappaava. Uhu. Toi on kyllä paha kans, kun tossa ei saa niinku jalkaa tonne eteen periaatteessa. Kun eiks crewkis kannattais olla just tossa niinku, missä toi tanko on? Toi kaaros kääntyminen on vaikea asia täällä oikeesti. Oh! Vaarallinen vempain. Don't try this at home. Oh! Tää jotenkin vitusti kiinni. Mä luulen, että toi on kans vähän huono toi kurvi. Ehkä me etsitään joku parempi kurvi jostain. Joo. Jep, tää olikin level 0 crew. Level 0 crew. Okay. Pitäisikö mun koittaa jotain kolmasia jostain? Pistää cornerista. Tää on okuvaa pistää. I'm back. Mäkkäri! Jos tähän video tulee 1 000 000 tykkäystä, niin mä teen tuolla mäkkäri. Okei, 1 000 tykkäystä, niin sit mä teen. Väliin, mä oon kyllä. 1 000 hei, 100, 10. Jos joku tykkää tästä, kuka vaan. Joo. Oo, oh, mit... Uuu! Oli legit siisti. Jep, melkein ekal. Mitä? Oho. Mä just missasin, tosi teki kruukkistalli. Jeko on ihan pro. Tää ei voi jättää vajaaks, että oikeesti pyörii niinku. Joo. Okei, mä haluun koittaa. Okay. Katsotaan meneeks mulle. Mä luulen kyllä, että mä en tuu saamaan. Ei pyörinyt kolmoset, eikä mennyt edes oikeasta kohtaan, mutta se oli länny kuitenkin. I'll take that. Mä oon se on vähän vinos kyllä. En mä saa tarpeeksi kireellä, että se pysyis kunnon paikalla. Oho, toi olisi hullu. Eiko pistää vielä kakkosen? Nice! Oh, no, toi lasketaan jo mun puolesta. Vähintään 3 sekasääntä. Okei. Onko siellä pullo? Ei! Sun hattu jäi. Se on moro. Katot. Moro. Okei, nyt jos Jeko ländää, niin teidän pitää tykkää tää video. Nice! Sieltä. Asiallinen. Let's go. Se oli se taktiikka. Kyllä. Jos me keksitään jotain muuta. Spainaa. Oho, cool. Täällä on siis tällainen spaini kans. Tän näköinen homma. Mitäs tässä niinku selvi? Mitä jos mä sendaan? Okei. Okay. Kuolen vielä. Mä en ihan tiedä mitä tästä tulee, mutta lähdetään droppaa tuolta, katsotaan mitä tapahtuu. Oh! Okei, mä tulin. Mäkin tuin. Mä yritin tulla silleen suoraan, mutta sit mä en osannut kääntyä tää. Koska mä koko ajan mietin, että mun pitäis kääntää tätä tankoa. Oike tässä pitää oikeesti vaan kääntyä näin. Jep, se on vähän niinku snowschooltaus. Totta, hyvä pointti, jep. Oh! Okei. Mä haluisin nähdä semmosen. Mitä mä selitän? Et sä tuu täältä. Sit sä tuu siihen tohon. Sit droppat siihen. Okei. Se ois siisti. Se ois kyllä siisti. No, pistää aika läntiä tää. Jep. Oh. Kliini. Let's go. Chilli. Come on. Nyt tehdä se juttu. Ai mun pitää tehdä se. Okei. Okay. Tää on pelottava. Tail plunti drop. Lähdään koittaa. Pelottaa ku pientä possua ennen joulua. Ei saa. Oh. Hyy, sitä on varmaan pelottavaa. Tää on superpelottavaa. Mut kyllä mä luulen, että se menee. Jos luulee, niin se on hyvä. Se on hyvä. Se on. Täällä on kyllä lämmin. On kyllä. Oh, okei, joo, okei, joo. Se oli siinä. Mika tekee
Oh, oh my god! Iisisti. Hauska bi vaikein temppu niinku skuuttauksessakin. Joo, näin on, näin on. Ei auta 13 vuoden potkulautakokemus, kyllä. Halkkäbees. Okei, siis tässä on tällainen reili. Jeko sanoi, että sä haluu koittaa se kokonaan. Joo. Vähän pelottaa, miten hyvin se liukuu, mutta ehkä se liukuu. Tää on varmaan just se reili, mihin olisi sillä hyvä tehdä. Jep, koska toi on niin leveä, niin tossa kyllä varmaan pysyy ihan hyvin. Skrr skrr! Gang gang. Nenäkarvat, check. Gang gang squad. Näytä sun nenäkarvat. Tupelle se on mun lössi. Eikö sillä ole droppeet tästä näin? Oh. Oh, joo joo. Kyllähän toi menee. Näitä kaatuu. Joo. Pääset, sä oot nyt videolla. Tää vähän tsekaa nää vauhit, tää on niin vaikea arvioida. Jep. Oh, joo joo. Hei, ootko se Mandem? Lukee tossa Mandem. Meinaatko, että se on sun nimi? Mä oon Manne kiinni. Kuppari pois päältä, oho, sen verran. Striptease, oh. Oh. Nyt tässä videossa tuli koko. Se oli kova. XXX Games. Tulee niin lähellä tuota reiliä, mut sit ei... Voi käydä tuolla. Jep. Oh! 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 Come on! Nice. Let's go. Onko tuolla noin portaat, noin isot, mistä mä sanoin, että mä hyppäisin. Ja sit noin pienet. Vähän pelottaa, että miten toi kestää toi dekki. Niin mä kokeilen hyppää noin pienet portaat. Sit katsotaan, jos uskaltais mennä tosta. Boardi. Boardin tää ois kyllä oikeesti käydä. Ooo, vitsi tuolla vois tehdä kyllä siistejä temppui. Toko anna tänne se, mä haluan mennä hyppää noin portaat. Mulla on joku kivi, vitsi. Tää ois voinut olla oivan tota... Pyllyssä. No, sielläkin. Nyt sä olisit voinut kuolla tähän, oho, joku, justi lännessä. Joku kuoli just tänne taakse. Ei, se oli vaan kuperkeikka. Aa, joo, sori. Ok, bro. Se olisi legit ollut, jos se olisi pitänyt jalan kyydissä. Heti kun menee vähän vinoon, niin ei voi niinku korjaa mitenkään sitä päältä. Joo! Jippii! Kiva! Elämäni on nyt täytetty. On stiisi ollut, kun mä vedän tämän. Ei kyllä surffas. Lähdetään surffaa, on isommat portaat sitten. Okay. Ja ne kyllä hirveesti isommat ei se. Hei, se on ihan keskiverto. Ei varmaan näkynyt mitään. Täällä on näitä tällaisia kisoja kaaria, niin mietit, että pitäisikö droppaa niistä. Nähdään tuolla isolla kaarella. Jos te ette nyt vielä hiffannut, niin tää on maailman suuri ramppi. Overdroppaa mun päälle. Tää on tosi hyvä kulma. Oi, saakeli! Mulla on nää isoja kaaria droppaaminen tällasille oudolle vekottimille on ihan arkipäivää. Weird confessions. Droppaa vielä kerran. Droppataan toi kaikista isoin vielä. Droppaa tää vielä kerran. Miks? Se kuvaus oli niin hyvä, että sille on näkyy liian hyvin. Mut miks mä en vedä vaan suoraan tosta isoista? No vedä sitten. Ei tarvi kuolla montaa kertaa. Eli Oivo droppasi äsken tosta, nyt se droppaa tosta tasoja tässä jutussa. Onks tosta tippunut yks pultti? Ja se on tossa. Aika nopeesti löytyy. Onks tälle ei? Nyt siellä pitäis olla se alapultti kans. Tää on ihan lavastettu homma. Se on varmaan niinku toisella puolella parkkii, koska se on tippunut aikaisemmin. Kato muurahainen. Et sä sitä jaksa kantaa, bro. Mitä täällä tapahtuu? No siellä on muurahainen. Se yrittää kantaa jotain vai? Joo. Tapassa. Nyt se lähti karkuun. Siinä on mikään muurahaaja. Muurahaismurhaaja. Onks se sitten muurahaaja? Kyllä nyt ilman yhtä pulttia olisi voinut. No joo, mut se olisi ihan hyvä löytää se kuitenkin. Okei, Jeko löysi. Näytä meille Jeko pultti. Mistä sä löysit se? Se oli tuolla portaatte lähellä. Ah, okei. Okay. Siinä hypyyhteydessä varmaan lähtenyt. Ei ollut muistettu kiristää osia. Muistakaa tekin kiristää muuta skuutin osia.
ja skedeskuutin osia, jos sellaisen omistatte, ja myös skeden osia. Joo, mä oon tehnyt back 360. Tässä on meikä fane. En mä nyt kyllä. Niin Skekun huoltopalvelu. Jekon Skekun huoltopalvelu. Skeitti skuutti, se on Skeku. Joo. Mut mä en tiedä kumpaan suuntaan kiristetä. Se on tosi hyvä palvelu. Skeku on huollettu. Onko se äsikä pelottavaa, kun mä äsken menin jo tosta. Joo. Rupes pikkuhiljaa Skeku-video olemaan paketissa. Pistä kanava tilaukseen ja toivottavasti pääset Lohjan leirille, jos oot täältä päin kotosi. Kommentoi, mitä sä haluisit nähdä, niin kuin, että mä testaan täällä. Tai mitä vaikka Kiekko testaa täällä seuraavassa videossa. Vähän puhutte, että vois mennä joskus Savelaa täällä kokeilemaan, että mitä siellä voisi tehdä. Mulla oli jotain vielä mielessä, mitä mä haluaisin sanoa. Mullakin oli yksi sellainen. Mulla oli yksi paikka, mihin mä piilotin kaikki maailman aarteet. Ja mä olin kertomassa sen tähän, mä en enää muista. Wow. Muista tilaa kanava, bro. Sä oot hemoleija, jos tilatte kanava, bro, tietsä. Jekolt vielä vika enderi. No, tosiaan kelasin, kun se pifteri meni sillä semihelposti, niin jos tekis boardin tähän. Mä en tiedä, se lände on varmaan se haakeli osunut. Joo. Jep. Joo, mitä? Ei lännäny just tokal tota, what? Ihan sairas. Liian helppo, liian helppo. Jeko master. Sellaista videoa tällä kertaa. Pistä kanava tilaukseen, tykkää videosta tälle. Käykää followaa Jeko IG. Kyllä. Okei, ensi video, moro.